palvelemme Herraa Jumalaa, että hän tekisi meidät otollisiksi kuulemaan pyhää evankeliumia. Se on viisautta, olkaamme vakaat, kuulkaamme pyhää evankeliumia, rauha olkoon teille kaikille. Lukekaamme pyhästä evankeliumista Markuksen mukaan. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Kun Jeesus oli varhain sapatin jälkeisenä päivänä, kun sapatti oli ohi, Magdalan Maria, Jaakobin äiti Maria ja Salome ostivat tuoksuöljyä mennäkseen voitelemaan Jeesuksen. Sapatin jälkeisenä päivänä ani varhain kohta auringon noustua he lähtivät haudalle. Matkalla he puhuivat keskenään, kuka auttaisi meitä ja vierittäisi kiven hautakammion ovelta. Mutta tultuaan paikalle he huomasivat, että kivi oli vieritetty pois. Se oli hyvin suuri kivi. Sisälle hautaan mentyään he näkivät oikealla puolella istumassa nuorukaisen, jolla oli yllään valkoiset vaatteet. He säikähtivät, mutta nuorukainen sanoi, älkää pelästykö, te etsitte Jeesus Nasaretilaista, joka oli ristiin naulittu. Hän on noussut kuolleista, ei hän ole täällä. Tuossa on paikka, johon hänet pantiin. Menkää nyt sanomaan hänen opetuslapsilleen, myös Pietarille. Hän menee teidän edellänne Galileaan, siellä te näette hänet, niin kuin hän itse teille sanoi. Ulos tultuaan naiset pakenivat haudalta järkytyksestä vapisten. He eivät kertoneet kenellekään mitään, sillä he pelkäsivät. Kunnia olkoon pyhälle yksi olennolliselle, eläväksi tekevälle ja jakaantumattomalle kolminaisuudelle, alati nyt ja aina, ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Kristus nousi kuolleista, kuolemalla kuoleman voitti, ja haudoissa oleville elämän antoi. Kristus nousi kuolleista, kuolemalla kuoleman voitti, ja haudoissa oleville elämän antoi. Kristus nousi kuolleista, kuolemalla kuoleman voitti, ja haudoissa oleville elämän antoi. Kristus nousi kuolleista, kuolemalla kuoleman voitti, ja haudoissa oleville elämän antoi. Kristus nousi kuolleista, kuolemalla kuoleman voitti, ja haudoissa oleville elämän antoi. Kristus nousi kuolleista, kuolemalla kuoleman voitti, ja haudoissa oleville elämän antoi. Nouskoon Jumala, niin hänen vihollisensa hajoitetaan. Kristus nousi kuolleista, kuolemalla kuoleman voitti, ja haudoissa oleville elämän antoi.
kuin vaha sulaa tulen hohteessa, niin sinä hajoita heitä. Kristus, niin hukkukoot jumalattomat Jumalan kasvojen edestä, mutta vanhurskaat riemuitkoot. Kristus, arvot kannen